Me ollaan Mäenpään perhe ja meidän pojilla on kielenkehityksen erityisvaikeus. Ja se ilmenee meidän pojilla puheen tuoton epäselvyytenä sekä sanojen löytämisen vaikeutena. Kuntoutuksella on ollut meidän pojille tosi suuri merkitys. Pojat on saanut puhe, toiminta, ratsastusterapiaa, fysioterapiaa ihan pienestä pitäen. Ja se kyllä näkyy ihan heidän arkipäiväisissä toiminnoissa. Et puhe on selkiytynyt, myös kaikki hieno ja karkea motoriikka on mennyt todella paljon eteenpäin. Meidän pojat on nyt koululaisia. Eli jokainen on saanut sen ikioman läksyvihkon sieltä koulusta. Ja siihen on merkattu sekä kuvin että sanoin, mitä pojat on saanut läksyksi. Ja se on auttanut heitä tekemään niitä kotitehtäviä myös itsenäisesti kotona. Eli se vastuu on myös niillä lapsilla itsellään. Lasta tulisi rohkaista aina puhumaan, koska silloin se puhe voi vain kehittyä sitä käyttämällä. Jos lapsi ei tule ymmärretyksi, hän voi kokeilla sitä uudestaan, ja jos ei sittenkään, niin sitten aikuinen voi toimia siinä tulkkina. Minä olen Aano. Minä olen 10 vuotta. Minä tykkään koinista, hamastaneista, mansuista ja kissoista ja kaneista. Ja meillä on koina. Et meillä kotona ei ole aina pojilla läsnä kuvat tai viittomat. Et me halutaan viettää myös ihan sellaista tavallista arkea. Pojat saa myös olla ihan poikia ilman minkäännäköisiä apuvälineitä. Ihan tavallisia, normaaleja lapsia. Minusta tulee isona elenhoitaja ja mopoliikkeessä mä myyn tavana ja toinen poliisiksi.